Tervetuloa mukaan tämänkertaisen jaksoon, jossa käsitellään todella mielenkiintoisia aiheita. Nimittäin Markuksen kanssa jutellaan täällä lopun ajoista, Jeesuksen toisesta tulemuksesta ja kuinka valmistautua siihen. Kiva taas olla, Markus, täällä studiossa sun kanssa. Ja samoin. Onko hyvä meininki? Kyllä, tosi mielenkiintoista tutkia näitä alueita ja on erikoisen hieno käsitellä näitä alueita, että me voitaisiin valmistautua siihen Jeesuksen takaisin tuloon. Kyllä. Ja olla valmiita sitä päivää ja hetkeä varten. Tässä on todella niin kuin sanomaa tähän meidän aikaan. Kyllä, todella, todella. No, viimeksi keskusteltiin siitä Matteuksen evankeliumin 24 luvun ihan siitä alkujakeista. Jeesuksen osuvaa kuvausta näistä asioista. Mikä on semmoinen seuraava asia Raamatusta, mikä sulla tulee mieleen, mikä kuvaisi näitä lopun aikoja ja sitä niin kuin ilmapiiriä, mikä silloin vallitsee näinä aattohetkinä, jos voi näin sanoa. Kyllä, kyllä. No mulle tulee ensiksi mieleen niin kuin tästä kirjasta tällainen kohta. Täällä sanotaan näin, että Pohjolan herättäjä Frank Manx on kirjassaan Palavin lampuun kirjoittanut seuraavaa. Hengellisten herätysten aikoina on puhe Herran tulemisesta kyllä usein käynyt ajankohtaiseksi. Puhuttiin tästä suuresta asiasta, mutta ei siksi, että syntiset asetettaisiin pinteeseen ja heidät peloiteltaisiin sisälle Jumalan valtakuntaan, vaan siksi, että oltiin tämän ihmeellisen totuuden valtaamia sielun sisimpiä syvyyksiä myöten. Herran henki oli tehnyt sen eläväksi. Odotettiin Jeesusta, mutta kun uneliaisuuden henki laskeutuu Jumalan seurakunnan ylle, silloin myöskin puhe Jeesuksen tulosta vaikenee. Me voidaan niin kuin ajatella se, että 1970- ja 1980-luvulla puhuttiin paljonkin Jeesuksen takaisin tulemuksesta. Kyllä. Silloin tehtiin varmasti ylilyöntejä, mutta kyllä, kuitenkin oltiin niin kuin tämän asian valtaamia, että Jeesus on tulossa ja meidän tulee olla valmiita. Kyllä. Ja se on se voittohetki, kun me saadaan olla aina ja iankaikkisesti Jeesuksen kanssa. Ja silloin on tullut niin kuin se voittohetki, että se, niin kuin se usko vaihtuu näkemiseen. Henki oli oikein tehnyt sen niin kuin eläväksi. Kyllä, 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 juuri näin. Mutta sitten kun me katsotaan tähän niin kuin Raamattua, tähän niin kuin, että minkälainen niin kuin se tulee olemaan se Jeesuksen takaisin tulo ja minkälainen se ilmapiiri on siellä. Luetaan tästä Matteuksen evankeliumi 24 ja 36 eteenpäin, tuohon 39. Mutta sitä päivää tai hetkeä ei tiedä kukaan, eivät taivaan enkelit eikä poika, vaan isä yksi. Niin kuin oli Nooan päivinä, niin on oleva myös ihmisen pojan tullessa. Niinä päivinä ennen vedenpaisumusta ihmiset söivät ja joivat, menivät naimisiin ja naittivat tyttäriään, aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin. He eivät aavistaneet mitään ennen kuin vedenpaisumus tuli ja vei heidät kaikki mukanaan. Näin on myös silloin, kun ihmisen poika tulee. Et tässä on niinku todella voimakasta tekstiä. Tämä Noan päivät puhuu voimakkaasti tähän päivään. Samalla tavalla kuin Jeesus on tulossa, niin on niinku Noan päivät. Ja ne Noan päivät kuvasi sitä, että Jumala oli antanut Noalle tehtävän rakentaa arkin honkapuista. Ja kaikki, jotka meni siihen arkkiin, pelastuivat tulevalta vedenpaisumukselta. Kyllä. Ja nyt Noa vuosikymmeniä rakensi tätä arkkia. Kyllä. Ja hän teki sitä arkkia ja samalla hän saarnasi, koska siellä sanotaan toinen Pietarin kirje siitä, että Noa oli vanhurskauden saarnaaja. Kyllä. Ja Noa siellä saarnasi ja kertoi, että on tuleva tämä vedenpaisumus. Ja jos me otetaan se tähän päivään nyt, mitä tämä tarkoittaa tähän päivään? Kyllä. No, se arkki kuvaa Kristusta. Jokainen, joka menee siihen arkkiin, pelastuu. Ja samalla tavalla jokainen, joka ottaa vastaan Kristuksen, pelastuu. Kyllä.
Ja sitten se vedenpaisumus kuvaa tuomiota. Kyllä. Ja on tuleva tuomio, niin kuin Jumalan viha ilmestyy. Kyllä. Ja siinä vihassa, jos me ei olla Jeesuksen omia, niin me tuhoudumme ja meille käy huonosti. Kyllä. Mutta jos me ollaan Kristuksessa, meille käy hyvin. Kiitos Jumala. Kyllä. Jumala on valmistanut ulospääsy. Kyllä. Se on ihana asia. Ja jos me ajatellaan tätä, niin kuin, tätä Nooan päiviä ja minkälainen se ilmapiiri siellä oli, niin ensinnäkin siellä sanotaan näin, että maa tuli täyteen väkivaltaa. Kyllä. Eli se, niin kuin se maallinen ilmapiiri oli tällainen, että oli paljon väkivaltaa ja pahaa oloa ja pahuutta maan päällä. Kyllä. Ja jos me nyt ollaan rehellisiä ja katsotaan lööpejä ja uutisia, niin kyllä vaikka Suomi on maailman onnellisin maa, niin kuin sanotaan näin ja tutkimustulokset kertoo, niin kyllä täällä tosi paljon on pahuutta ja pahaa oloa ja syntiä ja murhia ja tappoja ja kaikkea tätä pahuutta kyllä. Niin kuin enemmissä määrin. Kyllä, myöskin tämän hyvinvoinnin keskellä, kyllä. Materialistisen hyvinvoinnin keskellä, kyllä. No sitten mulle tulee mieleen tästä se, että niin kuin tässä sanotaan, että niinä päivinä ennen vedenpaisumusta ihmiset söivät, joivat, menivät naimisiin ja naittivat tyttäriään aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin. Eli ihan mistä normi arkeen. Niin kuin. Just. Eli tässä voidaan sanoa, että elivät niin maallisille asioille, että unohti hengelliset asiat. Se oli se huono. Se oli se, niin kuin se miina, mihin nämä ihmiset astuivat. Kyllä. Jumala ei mahtunut siihen yhtälöön. Se oli. Joo. Ja sitten kun me ajatellaan sitä, että niin kuin ei ollut koskaan tapahtunut sellaista asiaa kuin veden paisumus maan päällä. Kyllä. Ja ei ole koskaan tapahtunut sellaista asiaa kuin Jeesuksen takaisin tulo. Kyllä. Ja nämäkin on semmoinen 1+1 tässä asiassa. Kyllä. Ja ihmiset niin kuin monestikin nauravat näille asialle, että älä nyt viitti tuollaista tota legendaa heittää, että Jeesus tulisi takaisin maan päälle ja hakisi omaa. Niin, että toi nyt on aivan hatusta. Kyllä. Hatusta vedetty. Näin se on. Niin kuin se oli siihen aikaan samalla tavalla, että älä nyt ole niin kuin hullu suoraan sanottuna. Että vuosia nyt kuivalle maalle rakentaa mitään. Niinpä. juuri näin. Että se kuvaa mun mielestä hyvin tätä aikaa, että niin kuin monesti kun keskustelenkin hengellisistä asioista ihmisten kanssa, niin jopa ihmiset nauravat, että älä nyt viitti, että uskoksä tollaiseen oikeasti. Mm. Ja se niin kuin vallitseva ilmapiiri on tällainen monin paikoin. Kyllä. Mutta Jumalan kiitos, meillä on vielä toivoa, arkin ovi on vielä auki, niin kuin kuvainnollisesti siihen, että armon ovi on auki. Kyllä. Jeesus odottaa sitä, että me tehtäisiin parannus, käännyttäisiin pois synneistämme ja uskoisimme Kristukseen. Kyllä. Niin me saataisiin tulla siihen pelastuksen arkkiin, eli Kristus on kyllä se pelastus. Ja jos me ollaan jo uskossa, niin me voidaan olla niitä vanhurskauden saarnaajia, just niitä, jotka oikein johdattaa ihmisiä mahdollisimman paljon sinne arkkiin. Aamen, totisesti. Kristukseen. Juuri näin, kyllä. No sit mä oon ajatellut sitä näin, että ajatellaan sitä hetkeä, kun siellä sanotaan näin, että niin kun, ja Jumala sulki arkin oven. Kyllä. Ja sitten alkoi satamaan ja maan vesilähteet avautuivat. Kyllä. Niin samalla tavalla se on totuus, että erään kerran niin kun pelastuksen ovikin menee kiinni, eikä kyllä kukaan voi tulla enää niin kun Jeesuksen luokse. Ja kyllä silloin on niin kun myöhäistä enää niin kun kääntyä Jumalan puoleen, koska se pelastuksen ovi on, armon ovi on suljettu. Ja siksi tämä on niin tärkeä ja tämä on niin vakavakin asia, että me oltaisiin Kristuksessa, me oltaisiin oikealla tiellä, ei leikittäisi näillä hengellisillä asioilla, vaan oltaisiin koko sydämisesti Jeesuksen seuraajia. Ja niin kuin mä oon sitäkin miettinyt, niin kun maan vesilähteet avautuivat, alkoi satamaan, niin varmasti ihmiset siinä vaiheessa ymmärsi, että virheensä, että nyt juuri tämä, että niin kuin olisi pitänyt uskoa. Juuri näin, ajattele. Ja se on ollut kauhistuttava hetki, kun kyllä ihmiset ymmärtää, että mä tein väärin, mä en kuunnellut Noan saarnaa, enkä ottanut siitä niin kuin
sitä vastaan sitä sairaan. Kyllä. Sille ei voi mitään, mitä ihmisekään niin kuin varmasti arkin sisälläkään. Jumala oli sulkenut sen oven. Juuri näin. Ja sitä ei silloin avata. Joo, joo. Vaikka olisi minkälaisia tuntemuksia siellä niinpä sisäpuolella. Mutta. Kyllä. Tämä on hyvin, hyvin niin kuin, tässä on niin kuin kaksi puolta, että me, jotka olemme arkissa, olemme Kristuksessa, kyllä, niin meille käy hyvin. Meille käy hyvin. Meillä on niin kuin valtava ilo ja riemu siitä, että meille käy hyvin. Mutta sitten nämä toiset ihmiset, jotka ei ota vastaan sitä sanomaa ja Jumalan armoa omaan elämään, niin niille käy huonosti. Kyllä. On kaksi paikkaa, on taivas, mikä on ihmeellinen, mahtava paikka, mihin, kyllä, arkissa olevat, eli Kristuksessa olevat, menevät. Joo. Ja on se tuomion paikka, helvetti, joka on todellinen paikka. Iankaikkinen kadotus. Kyllä, iankaikkinen kadotus, mihin sitten nämä ihmiset, jotka ei ota vastaan Jumalan antamaa pelastustarjousta ja sanomaa, niin se on heidän kohtalonsa. Kyllä. Ja tavallaan toi, mikä ihmisillä, niin kuin muistan omastakin elämästä, niin se voi hyvin niin kuin, voi olla semmoinen ajatus, että no mä sitten laitan joskus vanhana, tai mä sitten laitan asiat kuntoon, kun musta tuntuu, tai näin, mutta Jumalan kutsua ei oteta sillä tavalla. Ja. Niin kuin Jeesus sanoi, että ei kukaan voi tulla hänen tykönsä, ellei isä vedä. Joo, juuri näin. Ja mä muistan hyvin elävästi sen omassakin elämässä, että kun se kutsu niin kuin tuli, se Jumalan antama synnin tunto ja etsikkoaika muutaman päivän ajan niin kuin erityisen voimakkaasti. Ja. Niitä voi olla eri pituisia jaksoja. Mulla oli semmoinen sen verran kestänyt siihen mennessä, mutta niin mä muistan vaan, että tuli semmoinen syvä tietoisuus sisimpään, että jos mä tämän kutsun ohitan, ja, niin ei ole takeita siitä, kyllä, koska on seuraava ja onko, aivan, sitä vai mikä on mun lopputulema sillä jos mä ohitan Jumalan kutsun. Ja. Että se on se hetki, niin kuin sielläkin Noa saarnasi, ihmisillä oli aikaa. Ja. Ja Jeesus tavallaan tässä sanoo, että samanlainen on ihmisen pojan tulemus. On niin kuin Noan päivinä, niin on ihmisen pojan tulemus olema. Juuri näin. Me pidetään esillä näitä asioita. Ollaan niitä vanhurskauden saarnaajia. Ja. Kerrotaan siitä hyvästä uutisesta, mitä me on saatu kuulla. Kyllä. Ja silloin on mahdollisuus tehdä ratkaisu. Ei enää silloin sitten, kun se ovi suljetaan. Juuri näin, juuri näin. Ja mulla tuli tosta tavallaan mieleen vielä, kuinka loppupeleissä Noan aikana aika pieni joukko oli valmiina. Sitäkin varmasti Jeesus painotti tässä, että isompi osa oli niitä, jotka ei ollut siellä, joo, arkissa. Kyllä, se on valitettava tosiasia ja kauhistuttavakin tosiasia, että kyllä. Ahdas on se portti ja kaita on tie, joka vie elämään. Juuri näin. Ja harvat, jotka sen löytää. Joo, joo. Sekin on kuitenkin, ihmisiä on valtava määrä maailmassa ja Jumalan tahto, että kaikki pelastuisi ja tulisi tunteen totuuden, mutta kuitenkin on valtava osa niitä, jotka ei sitä porttia löydä. Kyllä, ja jos siellä on tänään kuulija, kuuntelee tätä ohjelmaa ja et ole vielä niin kuin Kristuksessa ja et ole ottanut vastaan pelastusta, niin tänään on kuule sun päivä ja tänään sä voit kääntyä Kristukseen puoleen ja saada kokea, että kun me käännymme hänen puoleen ja tunnustamme syntimme, niin hän antaa meille armonia ja sä voit olla valmiina siihen hetkeen, kun Jeesus tulee. Kyllä, kyllä. Näin se on. Tänään on pelastuksen päivä. Kyllä. Tässä kohtaa me halutaan kiittää sua seurasta ja siitä, että oot ollut mukana tämän kertaisessa jaksossa. Me myös laitetaan linkki tuohon kuvaukseen, mistä löydät ja voit tutustua ja mahdollisesti käydä tilaamassa tuota Markuksen näistä aiheista kirjoittamaa kirjaa Huuto yössä. Ja siitä voit käydä rohkeasti tsekkaamassa sen ja todella toivotaan, että tilaat tämän meidän kanavan, jos et ole vielä tilannut, ja tykkäät ja jaat näitä videoita
eteenpäin niin, että saadaan tätä hyvää mesitsiä leviää mahdollisimman laajalle. Ja tässä kohtaa me tahdotaan toivottaa oikein paljon siunausta sun elämään ja ensi kertaa. Moi moi. Moi moi.